Kun mä olin Saksassa työharjoittelussa, niin mä pääsin olemaan osa Slash-lelumainosta. Erlebe neue Dino-Action mit dem Mega-Tempel-Abenteuer von Schleich. Nimm dich in Acht, löse knifflige Rätsel, überwinde gefährliche Hindernisse. No, mun rooli oli assistentti, että mä tarkkailin, että kaikki sujui ja toin ohjaajalle vesipullon, kun hän sitä tarvitsi. Mutta tuotannossa jokainen kohtaus oli tarkasti suunniteltu ja se mainos kuvattiin kronologisesti. Tähän mainokseen oli palkattu lapsinäyttelijöitä liikuttamaan niitä dinosauruksia. Ja niille lapsinäyttelijöille maksettiin enemmän, mitä meille työharjoittelijoille kuukaudessa. Mutta siis ennen kuvauksia me työharjoittelijat rakennettiin se koko setuppi. Se oli semmonen puinen, soikea vanerilevy ja siihen päälle ripoteltiin feikkiruohoa, puita ja puskia ja sitten me aseteltiin se tausta sinne kohdilleen. Mut tuotanto oli todella konkreettinen tapa nähdä, miten tämmönen mainos syntyy yksityiskohtia, lavastusta ja ohjausta myöten. Mut ehkä tähänhetkisestä projekteista kaikista mielenkiintoisin, missä on ikinä ollut mukana.